Tervehdys ja tervetuloa taas mukaan. Tänään meillä on mielenkiintoinen aihe. Tervehdys. Joo, todellakin. Katsotaan, miten perinteiset arjen palvelut taipuu tähän digiaikaan. Pureudutaan helsinkiläiseen Pesuheikkiin. Aivan. Yli 40 vuotta vanha pesula, mikä on niin kuin aika pitkä historia alalla. Just se. Meillä on pohjana heidän verkkosivunsa ja katsotaan, miten ne lupaa tehdä pyykkihuollosta sinulle mahdollisimman vaivotonta. Jep, ja se 40 vuoden kokemus on kyllä kiinnostava lähtökohta. Ei mikään ihan uusi tulokas siis, Ei todellakaan. vaan vakiintunut toimija, joka on lähtenyt uudistamaan palveluitaan aika moderneilla keinoilla. Ne lupailee sivuillaan, että homma hoituu vain muutamalla klikkauksella. Niin, tuo lupaus kyllä kiinnostaa, että miten se ihan käytännössä toimii. Jos sä haluat tilata siellä palvelun, niin mistä lähdetään liikkeelle? No mene sinne pesuheikki.fi-sivustolle ja siellä on ihan selkeä tilaa noutonappi. Siitä se lähtee. Okei. Ja se ohjaa sut sitten tämmöiseen Clean Cloud-nimiseen sovellukseen. Clean Cloud, joo. Jep, se on tavallaan se alusta, minkä kautta kaikki varaukset ja maksut ja viestintäkin pääosin kulkee. Eli ei tarvitse soitella tai mailailla. Ei lähtökohtaisesti. Kirjautuminenkin on tehty helpoksi. Google, Facebook tai sähköposti käy. Tosi nopeeta. Eli just se turha vaiva on yritetty karsia. No miten se prosessi sitten etenee, kun sä oot kirjautunut sinne sovellukseen? Se on aika suoraviivainen, niin kuin lupasitkin. Ensin sä valitset, mitä haluat pestä. Eli mattoja vai paitoja vai mitä? Juuri niin. Matot, kuivapestävät, normi-arkipyykki, kodintekstiilit, mitä nyt tarviikaan. Sitten annat nouto-osoitteen ja aikatoiveen noudolle. Selvä. Sitten vaan vahvista tilauksen. Homma siinä. Kuulostaa kyllä kätevältä. No entäs sitten se maksu ja pyykkien palautus? Joo, no kun pyykit on pesty ja valmiina, niin saat siitä ilmoituksen sovellukseen. Okei. Maksun voi hoitaa joko siellä sovelluksessa tai verkkosivulla etukäteen. Tai sitten voit maksaa kortilla suoraan sille kuljettajalle, kun se tuo ne puhtaat pyykit ovelle. Aika joustavaa siis. Niin on. Koko ketju tuntuu olevan mietitty aika jouhevaksi just sun kannalta. Mutta ei kai se palvelu siihen peruspyykkiin lopu. Mainitsit siinä jo vähän muutakin. Tämä on varmaan se kohta, missä se pitkä kokemus näkyy. Todellakin. Se lista on aika pitkä. On sitä kemiallista pesua, mattopesua, Joo. sitten erikseen verhoille ja urheiluvaatteille omat pesut. Arkipyykki kilohinnalla, se on kätevä just viikon vaatteille. Aivan. Ja sitten on jopa tämmöinen vahinkopyykin pesu, jos on sattunut vaikka joku palo- tai vesivahinko. Ai että. Semmonenkin hoituu. Kyllä. Ja siihen päälle vielä lakanoiden mankelointi, tekstiilien viimeistely ja jopa korjauspalvelut. Hetkinen. Korjauspalvelut. Siis samalla reissulla voi hoitaa pesun ja jonkun pienen fiksauksen. Joo, näin ne verkkosivuilla ainakin kertoo, eli aika kokonaisvaltaista palvelua. On kyllä. Ja se menee vielä pidemmällekin. Ne tarjoaa myös huoneekalujen ja muiden isompien tekstiilien puhdistusta ihan paikan päällä sun luona. No jopas. Ja verhoilla nouto, pesu- ja ripustuspalvelu, eli todella laaja kattaus tekstiilihuoltoa yhdeltä ja samalta toimijalta. Tuo on jo aika vaikuttava lista palveluita. Mutta vaikka tämä digitaalinen tilaus onkin se juttu, niin onhan heillä edelleen se ihan fyysinenkin pesula ja muita pisteitä. Juuri näin, ei pelkästään diginä. Se oma pääpesulla on siellä Vallilassa, Hämeentie 77. Okei. Mutta sen lisäksi ne on fiksusti laajentanut verkostoa yhteistyökumppaneiden kautta. Uusia nouto- ja vastaanottopisteitä on nyt Töölössä, Kruununhaassa ja Sernäisissä. Eli jos asuu siellä päin kantakaupunkia. Jep, niin palvelu on lähempänä, jos haluaa mieluummin viedä ja hakea itse. Siellä on suutari ja ompelimo kumppaneina. Se on kyllä fiksu veto, yhdistää se digin helppous ja sitten kuitenkin fyysinen saavutettavuus. Aivan. Entä mainittiinko sivuilla mitään kontaktittomuudesta? Se on kuitenkin aika tärkeä juttu monelle nykyään. Kyllä mainittiin. Voit sopia niin, että pyykit jätetään noudettavaksi vaikka oven taakse. Eli ei tarvi olla itse paikalla. Ei välttämättä, ei noudon eikä palautuksen aikana. Lisää joustavuutta entisestään. Joo, se on hyvä. Joten jos vedetään tätä vähän yhteen, on digitaalinen tilaus, tosi laaja palveluvalikoima, erikoispesuista korjauksiin asti, fyysisiä pisteitä ja vielä kontaktiton toimitus, niin mitä tämä kaikki nyt sitten tarkoittaa sinulle, joka kuuntelet?
No, se tarkoittaa ennen kaikkea sitä, että voit säästää aikaa ja vaivaa. Pesuheikki tarjoaa tavallaan mallin, missä sä voit ulkoistaa melkein kaiken pyykkiin ja tekstiileihin liittyvän homman. Yhdeltä luukulta. Juuri niin. Digitaalisesti, joustavasti. He yhdistää sen yli 40 vuoden ammattitaidon ja kokemuksen näihin nykyaikaisiin helppoihin palvelumalleihin. Niinpä. Tässä on kyllä hyvä esimerkki siitä, miten perinteinenkin ala voi uudistua ja ottaa teknologian käyttöön niin, että se oikeasti parantaa asiakaskokemusta. Juuri niin, eikä menetetä sitä vanhaa osaamista. Ei. Se on se keskeinen juttu tässä vanhan ja uuden onnistunut liitto, perinteinen pesula ja moderni sovellustuhjainen palvelu. Aivan. Ja hei, jätetäänpä sulle vielä lopuksi pieni mietinnän paikka. Kun mietitään, että näinkin perinteinen juttu kuin pesulapalvelu voidaan muokata näin sujuvaksi digityökaluilla, Joo. ja se selvästi vastaa johonkin tarpeeseen, niin mitä muita sellaisia, arjen rutiineja tai palveluita sä toivoisit näkeväsi kokevan ihan vastaavan muutoksen? Semmoisen, joka toisi lisää vaivattomuutta ja joustavuutta sun arkeen. Hyvä kysymys. Mistä muusta arjen hommasta sä haluaisit päästä eroon yhtä helposti? Pohdi sitä.